No niin, ja kamera käy. Mitäs ovat Kuopion Matin kuulumiset? Hyvät. No niin. Siellä on alava, eikö tuo valkeisen lampi. Ja siellä kaukana muuten näkyy puijo. Zoomataanpa vähän puijoon. Puijoon päin. Siinä nyt näkyy, on noita puita vähän tuossa tiellä, mutta sieltä se jotenkuten pilkottaa. Tuliko tää valkeisen katu, kalkisen patu, alavan katu, kalavattu? Sieltä päässyt taas Almeran rattiin. Miltä tuntuu? Hyvä. No niin. Yhtä hyvä kuin ennenkin. Yes. Ilma on pilvinen, mutta eipä satele tällä hetkellä vielä. Onneksi. Niinpä. Olemme tässä sunnistelemassa Puijon pizzeria lounastamme. Kyllä. Kello on 2:10, niin Siellä näkyy hyvin tuo valkeisen lampi. Joo. On tunnelmat tässä, että... Kyllä. Kaksi koirulia siinä ja... ja tää on tätä... Ihan mukavan näköistä aluetta on tämä. Kyllä. Selika oli siinä. Onkohan tää Niiralaa? Taitaa tää olla. Onkohan tää vielä? Tämä alue Niiralaa. Nosturiauto on siinä. Noinpa se oli. Siinä on näköjään prätkä oli tuossa... Peitetty! Ei sadekastele. Niinpä. Nyt lähdemme oikealle. Tuolta tulee auto. Ja silloin näkyy joku... Onko se sale? Joo, salekauppa on siellä ylhäällä. Joo. Meikäläistä... Niiralla apteekki. Siinä. Meikäläistä tosiaan jo pikkasen hiukoo, kun vähän aikaisemmin pitänyt tänään taas herätä, kun tulin tänne Kuopioon. Siellä menee mustamies. Kyllä. Suora lähetys. Hän jakoi niitä lehtiä. Suora lähetys. Mainoksia. Nyt muuten näkyy tuo puijo varmaan vähän paremmin. Joo. Katsotaanpas. Niin näkyy vähän. Näkyypinä tulla siellä, tuolta ketään. Siellä se puijo. Ei tule. Puijo näkyy tosiaan siellä. Ja Galervallekin terveisiä. Terveisiä vaan ja Jahvetille ja kaikille tubettajille. Kyllä. Mutta ei tässä tämän erikoisempia niin. Mennäpäs vielä lopettele. Aha. Tuolla tulee kohta yksi nähtävyys. Nähtävyys? Niiralan kadun ATC. Aha, okei. Okay. Siellähän se näkyy. Tullaanko sieltä? Tässä on, Niiralan katu ja siinä on joku vihreä tähti hiushuone. Mikä? Vihreä tähti. Aha. Siinä on tosiaan Niiralan apsi ja... Aaralan nipsi. Ja siinä on Teboil. Tebolin kylmä asema. Tuossa on joku matkailuauto ja noiden matkailuvaunia. Kato, siellä on mopoauto. Niinpä se onkin. Katsotaan mopoauto, kun tupee. Ja siellä kyllä menee juna, tuo junarata menee ja siellä. Ja siellä menee valtatie viitonen, eli moottoritie. Yes. Siellä on mikro. Ja kun noita... Niin Teknopolis oli. Joo. Siellä. Kyllä. Yes. Jatkellaanko vaikka siellä pizzeriassa testin merkeissä? Eiköhän myös sit sieltä jatketa. Jees, täältä tähän. Jep. Ja tuolla on muuten kyssi. Joo. Siinä näkyy tuo iso parkkihalli. Zoomataan vasta kyssiäkin vähän lähemmän. Eli tämä tässä. Tämä. Hän antaaks tuo? Kyssi. Tuossa on parkkihalli. Okei. Okay. Jees. Tämä on kyssiä. Jees, nyt kyssikin pääsi tubeen. Noniin. Täältä tähän.